Strongholdi, juu, kyllä. Sinne me mennään. Leittaan. Okei, mä... Tai se loadi. Molemmilles. Missä? Hyökkää tähän mulle. Hyökkää tähän. Talossa. Onks sun OK-aseet? Tossa äijä. Rajat sieltä. Tapoin sen takana. Molemmat tappo. Tästä tulee. Hyvä. Okei, mä oon alueella. Ne joutuu tulee mun syystyy. Mulla ei oo pleittiä enää juurikaan. Kolme tuli tos. Mä sain tästä pleittiä, kiitos. Miss? Tos. Vieras. Target appears hostile. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Well, ehkä. Jop, siellä menee. Kaksi äijää. Takana. Sen taakse mä sain. Siellä on kaksi äijää tuolla. Yksi on Deaconis vetää gaspleitä. Yksi on tossa. Ei, se on 2-1. Vasta pressin noin. Mä en tiedä nyt missä se on. Kakkoskerros ikkuna. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Jop, trakti. Ampu mut tähän. Tässä. Täs. Target appears hostile. Indicating waypoint. Mä yritän hämää sitä mun yskimisen. Se tulee kohtaan. Hyvä, se on downis. Ota killing move. Mitä? Ah, otit! Mulla tuli nimittäin kuolema, niin mä olin silleen, että sä kuolit siihen jotenkin kaasuun tai jotain. Discordissa. Joku oli pistänyt sen sinne.